alkaavat viimeiset 2 kilometriä, viimeiset 2 kierrosta tietenkin, jolloin ratkaisu tehdään. Ja meidän panoksemme jää kympin voittajan Lasse Virenin varaan. Viren on siirtynyt kärkeen ja 5 miestä on siinä kärkiporukassa. He ovat Lasse Viren, Steve Prefontaine, Kamudi, Pyteman ja Jan Stewart. Viren vetää, Pyteman kympin hopeapoika on toisena, sitten Kamudi, Prefontaine ja Stewart. Juha Väätäinen on viimeinen. Väätäinen on jäänyt jo runsaat 70-80 metriä kärkiporukasta. Tullaan viimeistä edellistä kertaa tähän etusuoralle ja nyt alkaa hirmutaistelu tämän verkkaisen alun jälkeen siitä, kuka vie kullan ja kunnian. Prefontaine, Viren, sitten Kamudi alkaa nousta hartiavoimin. Pyteman ja Stewart ja sitten lähdettäessä viimeiselle kierrokselle on sinipaita ainakin tällä hetkellä keulassa Lasse Viren. Lasse Viren, mutta Kamudi nousee Meksikon 5. olympiavoittoa puolustava tunisialainen Mohamed Kamudi nousee myöskin siihen Virenin niskaan hengittämään. Viren, Kamudi, Prefontaine nyt takasuoralla. Kamudi ja Prefontaine pyyhältävät ohi Virenin, joka ei kuitenkaan hevillä antaudu. Tällä hetkellä näyttää siltä, että mitali tästä saattaa meille tulla, mutta tuleeko kultaa, sitä en jaksa oikein uskoa. Toivottavasti kuitenkin olen väärässä, niin kuin olen ollut monta kertaa väärässä. Tullaan loppusuoralle, Kamudi, Viren, ja nyt alkaa Virenin kiri. Hän ampaisee hirvittävään kiriin, tulee ensimmäisenä loppusuoralle ja vaikuttaa siltä, että Viren on sittenkin voimakkain. Lasse Virenistä tulee kisojen kaksoisvoittaja, ehkä paras voittaja, mitä näissä olympiakisoissa on. Lasse Viren tuo Suomelle kultaa, hän on maalissa nyt. Miten koet nämä hetket nyt? No, ne on tietysti yksi tapahtuma tässä elämän juoksussa ollut ja tietysti se on ihan kivahan, että joskus muistellaan, mutta en mä osaa siihen sanoa, että miten sitä nyt enää. Se on ollut silloin se urheiluura päällimmäisenä ja ne asiat niin kuin kaikki tärkeysjärjestyksessä ykkönen ja sitä kautta sitten saavuttanut sen, mihin tavallaan jossain vaiheessa läks asettaa päämääriä.